Se on Markus tässä taas, morjesta. Pitkä perjantaita mennään ja sen verran mahtava keli osui tähän, että päätin, että pakkohan se on lähteä pyöräilemään. Ylläkstä meinasin ympäri kiertää, eli talvireittiä pitkin Ylläksen ympäri. Ensin tonne Velhonkodalle ja siitä Tunturijärvelle ja siitä Ylläsjärvelle ja jou. Nyt on siis uusi fillari alla. Tunturilta sain tämmösen EPF 600 E-Maxin käyttöön ja nyt sitten tässä pientä säätöä selkeästi vielä on, että saa nähdä kuinka paljon monta kertaa tässä pitää pysähtyä kesken matkan. En tykännyt satulasta, että vaihdan tämän oman Brooksin tähän, mutta ei ollut ihan oikeassa asennossa, pitää vähän säätää. No niin, heti alkoi tuntumaan paremmalta, kun sai vähän satulaa käännettyä toiseen asentoon. Joo, mulla on tosissaan tämmönen Tunturin E-Max EPF 600, eli Tunturin uusin sähköpätti nyt tässä alla ja katsotaan minkälainen peli on. Tää eroaa siitä edellisestä, tai edelleenkinhän se Tunturilla jää se toinenkin Shimanon akullinen ja koneellinen malli myyntiin, mutta tässä on nyt Boschin kone ja Boschin akku ja 750 akku, eli pitäisi riittää vähän pidemmälle. Eli jos lähdetään Yllästä kiertämään, niin vaihtoehtoja 2. Oltais voitu lähteä tonne Kesänkijärven suuntaan, tai sitten nyt lähdetään Velhonkodalle ja mennään toiseen suuntaan. Tästä Sisu Outdoorin kohdalta käännetään tänne Sivulan tielle ja joo, tässä tulee kohta Kaltiohotellin kohdalla risteys, josta jatketaan edelleen Sivulan tietä pitkin eteenpäin. Eli käytännössä pysytään koko ajan tällä pyörätiellä, kunnes sitten siirrytään sille varsinaiselle talviliikuntareitille. Pakkasta on semmonen 4 astetta, eli aika lämmin keli. Nyt mä rupesin taas miettimään, että onko mulla taas liikaa vaatetta päällä, mutta sellaista nyt on. Mennään vähän hikisenä sitten. Noin, eikä tästä ei käyntä Kaulavaraa, vaan jatketaan pyörätietä pitkin tai kevyen liikenteen väylää pitkin tonne Sivulan tien vartta. Tässä tää Sivulan tie nyt kääntyy tänne oikealle, mutta tää muu jatkuu reittitienä. Eli mennään reittitietä pitkin tästä kohtaa. Ja täällä Velhonkota-kylttejä alkaa olla, että niitä kun seurailee, niin pääsee tonne reitille. Tässä sitten tulee Martinsaaren tie ja käännytään Martinsaaren tielle oikealle ja sitten tosta ihan hetki kohtaa alkaa reitti tonne vasemmalle. Tässä on moottorikelkkojen kanssa 1,2 metriä yhteistä, joten mennään varovasti. Noin, ja tästä lähtee. Nythän meillä on taas sellainen keli, että eilen on tullut semmonen 10 senttiä lisää lunta. Ja nyt yritetään latua. Noin, päästiin ohi ladusta. Kuten niinku viime videollakin oli vähän niinku semmonen, että oli jään päällä puuteria, niin katsotaan nyt millainen on nyt. Tää on tää alkupää semmonen, että tää on myöhään illalla ajettu. Tähän ei pitäisi olla tullut uutta päälle, mutta selkeästikin tää tämmönen vähän pehmeämpi nyt on, eli se semmonen määrä lunta tohon tullut, että ei se kova pohja sieltä
niinku tunnu heti tohon alle. Eli on vähän tämmönen pehmeämpi ajokeli ja no sillähän me saadaan vähän nyt sitten testiä, että kuin toi riittää nyt toi 750 akku. Eli mullahan on siinä mun Helkamassa niin 630 muistaakseni, eli pikkasen on nyt sitten lisää, että mä tein tästä fillarista vielä sitten semmosen niinku semmosen varsinaisen niinku miten nyt sanois esittelyvideon semmosen, missä käydään noita speksejä vähän läpi. Johanna kun näki tän fillarin, niin se totesi, että kyllä hänkin nyt voisi jopa ajaa ja meidän ehdottelikin, että oltaisiin tänään lähdetty pienelle lenkille, mutta kun mä halusin lähteä vähän pidemmälle lenkille, niin sitten ei lähdetty tänään, että katsotaan joku toinen päivä, jos lähdettäisiin yhdessä sitten lenkille, kun on 2 fättiä nyt taloudessa. Johannahan on tosissaan sellainen maantieajaja noin niin kuin enimmäkseen, että sillä ei ole tänne metsäpolulle mitään suurta hinkua. Nyt jää Velhonkota tohon oikealle ja jatketaan, jatketaan suoraan. Tässähän oli semmonen, että ilmeisesti kelkka oli käynyt Velhonkodalla, mutta ei ajanut tänne suoraan. Tuli tommonen, täällähän nyt on pehmeän näköistä. No, onneksi näitä ylämäkiä ei ihan hirveesti oo. Tässä nyt on aika pitkä, mut sitten sitten lähdetään Tunturijärveltä Ylläsjärvelle alaspäin. Siellähän on sitten semmonen, että siellä käy siellä hiihtokeskuksen luona se reitti. Niin siellä on vähän mäkeä taas, mutta muutenhan tää on aika tasainen tää kiekka. Pitääpä tehdä niin, että lasken vähän, tulee tasaisempi paikka, niin otan ilmaa pois tuolta takarenkaasta myös. Mä jo poistin tosta eturenkaasta, kun se oli aika kova tullessaan. Mutta nyt vähän turhaa sutasee tässä tää takarengaskin. Kauheasti en ota pois, kun just tuli mieleen, että mun ei tullut pumppua matkaa. Niin mukavampi on ottaa vähän kerrassaan pois, kun alkaa puhaltamaan. Eli parani, kun pienen laski vähän paineita. Silti on vähän tämmönen paikoin huomattavan pehmeä. Tästä ei ole vielä ihan valtavasti mennyt fillareita, olisikohan mennyt 1 ennen mua ja näyttää silläkin sutineen aika paljon. Tää lumi, mitä satoi eilen, niin se on tuommoista oikein kunnon pakkaslunta tuosta puuteria, että se ei kun vedetti tuolla kelkalla, niin se on valunut sitten takaisin tähän baanalle. Katsotaan nyt, kun tänäänhän se vetää lähelle nollaa ainakin tuossa päivällä, että se saattaisi kovettua siinä sitten vähän se. Nyt on aika pehmeä. Mutta ei nyt ainakaan heti lähde lisää painetta tiputtaa. Suht pehmeä. Mulla oli näin niinku pahasti ei enää sudi, mutta se, että jos toi edessä ollut, niin ajanut, jos silloin on alkanut heitättää, niin näyttää lähtevän silloin mullakin heitättämään, että mä kävin tuossa aamulla ostamassa uuden kypärän, kun ei se pää ole pienentynyt tässä talven aikana. Kiristi tuossa hatun kanssa, niin vähän oli huonosti valikoimaa. Ostin ainoan ja kalleimman ja 60 € maksoi, eli melko rimpula kypäräksi, mutta eipähän satu päähän ajaessa. En tiedä sitten, jos kaatuu ja lyö päänsä jonnekin, sitä sitten iloa, mutta nyt tosissaan alkaa tuntua siltä, että tää varmaan ottaa toi myssy pois, kun tuntuu ihan oikeesti kuumalta.
Tai sit pitäisi ottaa paitaa välistä. Täytyypä katsoa. Mä otan ensin ton myssyn ja kokeilen sitä. Sitten jos se alkaa tuntua kylmältä, niin sit pitää vaihtaa. No on täällä ihan lämmin ilman kypärääkin ja myssyä, niin laitetaan kypärä päähän, katsotaan. No, saattaa olla, että mitään liian kuumaksi tai kylmäksi, mutta katsotaan. Katsotaan kuinka käy. Jaha, tulee joku fillarilla. Terve! Ois siitä mahtunut. Ettei vaan satu mitään. No sieltähän nyt ruuhka tulee. Hyvin mahtuu. Kiitoksia. Terve! Moro! Noin. No niin, sitten jatketaan. Nyt on myssy pois välistä ja väistetty useampi pyöräilijä. Olisikohan ollut 5. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että minkälainen tää baana on, kun tästä on mennyt monta. Aika lailla samaa uraa on kaikki ajanut. Mutkassa ei, mutta suoralla kyllä. Nythän mua tähän jännittää toi loppupätkä, koska siellähän on sitten, ne on ajettu selvästi aikaisemmin ne muut pätkät. Mä en ole ihan varma mihin aikaan se lumen tulo loppu. Ei sitä kyllä varmaan enää alkuillasta tullut. No mutta sehän nähdään. Siellä saattaa olla vielä selvästi pehmeämpää, mutta hyvin ottaa noin uudet nappulat, mille ei vielä ajettu, niin tuohon lumeen, että selvästi paremmin kuin tommoset 1,5 vuotta ja aika paljon kesällä kulutetut. Joo, tää reittihän nyt siis menee ensin tohon Tunturijärvelle ja sit siitä jatketaan Ylläsjärven suuntaan Aurinkotuvalle. Ja siellä on luvassa sitten ihan jonkunlainen alamäki. Jos olisi tullut tänne suuntaan, niin jonkunlainen ylämäki. Ihan tietysti vastaava kuin mitä tässä nyt on tullut noustua. Ei sen kummempi. Aurinkotuvaltahan on sitten vaihtoehtoisia reittejä. Että mennä joko sinne Eelinkaupan suuntaan tai sitten lähteä sinne hiihtokeskuksen suuntaan, jonne mä olin ainakin tässä nyt suunnitellut meneväni. Ja sittenhän se on sen hiihtokeskuksen jälkeen niin suhteellisen tasasta loppumatka. Siinä on siinä Yllästä kun kierretään, niin siellä on semmosia pieniä ylä- ja alamäkiä. Ei kauhean pitkälläkin. Jos on reitti samassa kohtaa laitettu kuin viime vuonna, niin oikein kiva ajettava. Aika paljon tulee fillareita tähän suuntaan. Mun veikkaus, että ne on niin vaihtoehtoisia reittejä, mistä ne on lähtenyt, niin joko ne on lähtenyt Kellokkaalta tai sitten ne tulee Ylläsjärvestä. Kovin on pehmeä. Meinaa noin niinku heitettää. No niin, 20 pinnaa akusta käytetty. Matkaa on jäljellä vielä vaikka kuinka. Mutta suurimmat ylämäet on nyt niinku hoidettu. Eli nythän tää pitäisi tästä pikkuhiljaa alkaa vähemmän kuluttaa, mutta koska tää on tämmöstä ihan mössöä, niin saattaa olla, että menee vähän enempi. Hop.
Tässä kohtaa mä vedin silloin viime lenkillä turvat. Ja ihan yhtä lailla on luikasta nyttenkin. Samaan kohtaan meinas mennä. Joho. Edelleen täytyy sanoa, että mä tykkään kyllä paljon enempi semmosesta kovasta pohjasta kuin tämmöisestä, missä on pehmeitä uria. Kun nää ei oikein viittis enempää tiputtaa noita paineita, kun menee sit taas raskaaksi polkeminen, että niin kuin tuolla pito toki paranee, mutta mä en tiedä, että auttaako se tähän luistoon nyt minkä verran, että kun täällä jos on tämmönen ura, niin siinä on ura. Aika pehmeä on reitti. On. Hoppa. No, heti kun hidastaa, niin sit hop, hop. Kohta tullaan tonne Tunturijärvelle. Joo, nyt tullaan tuohon risteykseen. Se on ihan lähellä. Op. Ei. Tässä latua pitkin hetken matkaa ja sitten tonne. Nyt on kyllä kun liukastuu. Kyllä on liukasta. Saakeli kun sattuu polveen. Niin. Jaha. Nyt täällä ei sitten taas ole mennyt kuin yksi. Ei, kun on täällä mennyt 2 mun lisäksi. Oisko 3? En tiedä. 2 näyttäisi. Joku, jolla on ollut aika kapea rengas. Voi kiva. Se on uurtanut tota silleen niinku ihan urakalla. Kaksi on mennyt. Toinen mennyt fätillä ja toinen mennyt maastopyörällä. Ja maastopyörä on kyllä paikoin uponnut sen, minkä mä upotan, niin näköjään fättikin. Kun on. Tuollahan on siis jää alla, mutta siinä on nyt puuteria päälle laitettu. Joku oli juonut loppuun kaikki sokerilliset kolajuomat tuolta kaffilasta, joten piti mennä tommosella Sprite-tyyppisellä, joka ei ollut Sprite, vaan se oli Olvin joku sitruunajuoma. Maistui Spritelle. Viime kevättalvellahan mä tän kävin kanssa ajamassa
silloin oli semmonen, että lunta ei ollut tullut, että se oli teoriassa kova, mutta sitten kun alkoi lämpenemään, niin paikoilla oli hyvinkin pehmeä. Mutta varjopaikoilta niin se oli oikein hyvä. Ei suinkaan tämmönen, että lähtee niinku aivan alta. No, tämmöstä tämä. Taas mentiin ähtämään kanssa. Kyllä nyt niin työlästä. Vieläkäs tämä jatkuu tämä nousu? Mä muistelin, että se olisi jo loppunut, mutta ehkä se on pikkasen eri reitti nyt kuin viimeksi. Ei nyt rajatta voi jatkua, kun ylläs tulee vastaan ja maisematie. Oho. Ja nyt lähdettiin alaspäin. Onpa muuten mäki tai reitti. Huhhuh. Tää silloin kun olisi tommonen kova pohja, niin olisi vain kiva laskea, mutta nyt on kyllä vähän jänskää. Ja sitten täällä on joku kävely. Onkohan se? En tiedä. Onko se maastopyöräilijä kävely? En tiedä. Joku täällä on talsinut. Ja taas mentiin. Voi perhana. Huhhuh. On vain reitti. Huhhuh. Tähän tekis. Ja hanskat tippumaan. Joo. Tää on kyllä nyt niin pehmeä tää reitti, että en tiedä, haluanko mä ajaa ylläksen ympäri. Huhhuh. 31 pinnaa mennyt jo akustakin tässä vaiheessa. Tässä on vielä matkaa vaikka kuinka paljon jäljellä, kun tää sutii koko aika. Aivan tauottaja. Mä oon ollut kuinka monta kertaa mä oon ollut tuolla turvalla hangessa. Jos viime kerralla oli hankala keli, niin nyt on kyllä vielä paljon hankalampi. Tää on tämmönen aivan. Mä en tiedä kuinka löysät renkaat tässä pitäisi oikein olla. Mulla on aika löysät ja silti tää niin lähtee vähän väliä jonnekin. Pettää alta. Kun siellä on siellä tän lumen alla on jääkerros, niin se sitten kun se lähtee, niin sitten se lähtee kunnolla. Et se ei niin vaan lähde vähäsen. Jos olisikin maata siellä tän pehmeän lumen alla, niin sehän kyllä pitäisi, mutta kun se lähtee laattana liikkeelle, niin sitten mennään. Tää on tätä, että koko syksy ja alkutalvista odotetaan sitä lunta ja sitten
tässä vaiheessa talvea, niin sitä toivoisi vain, ettei tulisi uutta, että vois vaan ajella näillä kovilla reiteillä, mutta nyt vaan tulee. Vaikka tänään on hieno päivä, niin eilen tuli ja huomenna taitaa tulla taas lisää, että on taas sitten ihan mössönä. Voi. Tekis kyllä mieli ajaa, mutta. Mitähän tässä nyt teki? Et sitten pummata kyytiä Yläsjärveltä, jos ei muuta. Se on vain tässä. No, katsotaan. Tää vielä vähän matkaa, jos tässä sitä jatkuu tämmösenä mössönä, niin täytyy sitten pohdiskella, että jos sitä vielä hetken matkaa yritetään, katsotaan jos tää nyt muuttuisi kovemmaksi tää reitti. Tämähän on varmaan just kaikkein se surkein pätkä, koska tätä ei ole vedetty niin usein kuin noita muita. Et sitähän on sitä, mikä kiertää tuolta Ylläksen ympäri, niin sehän on. Jaha. Nyt kastui noi jarrut. Kävin tuolla hangessa. Mutta siitäpä ne. Niin! Siis tätä reittiä ei ole vedetty läheskään yhtä monta kertaa kuin sitä, mikä kiertää sieltä Ylläksen takaa. Sitä on koko talvi hinkattu. Niin se saattaisi olla parempi. Ja sitten siellä on varmaan saattanut olla jo tänäänkin enempi kulkijaa. Eli saattaisi olla niinku mukavampi ajaa. Tällä pätkää yleensä mua ei alamäät jännitä, mutta nyt mua vähän jännittää, koska toi on suht jyrkkä ja jos se on tämmöstä mössöä, niin siinä on kyllä pitää yrittää pitää semmonen rauhallinen vauhti sitten, ettei käy köplästi. Ei, tää on kyllä ihan yhtä tyhjän kanssa. Ei, kyllä mä lähden takaisin. Tää on nyt. Menen sitten paremmalla kelillä tänne. Ei tullut nyt Ylläksen ympäri reissua. Tää ei ole nyt millään muotoa nyt nautinnollista tätä ajaa. En olisi ajatellut, että sähköpyöräily olisi näin raskasta. On ollut tuossa viikon verran taas semi-kipeänä, että ei ole jaksanut lähteä pyöräilemään, niin ei toi näköjään me vielä ihan terve ole. Ajattelin, että se olisi johtunut tuosta kevään mukana tulevista allergiaoireista, mutta en tiedä. Se on jotain muuta. Nyt huomaa, että menee, kun alkaa aurinko lämmittää, niin tää vielä mössömmäksi tää reitti. Eli hän oli fiksu päätös nyt kyllä lähteä takaisinpäin. Ei nyt hotsita tohon pehmeeseen alamäkeen lähteä, kun se on olisi vielä jonkun verran ylämäkeäkin poljettavana ennen sitä. Oi. Sellaista se elämä on. Joo. Ettei kauheasti sataisi lunta, että
saatais kovaksi nämä reitit vielä. Tämmöisellä ajaminen, niin tää ei varsinaisesti ole lystiä. Täytyisi olla sitten niin tyhjät renkaat, että olisi riski, että puhkee. Niin sekään on nyt sitten oikein. Kevät talvella pitäisi olla semmoset kovat reitit niinku yleensä, että ei enää tarvitsisi tulla tätä uutta lunta tämmösiä määriä. Etäisinpä taas pöpelikkö. Kokeilen, laitan nää. Lasketaan nää nyt ihan pehmeiksi nää renkaat, että jos se auttais vähän vielä. Joo, meni vähän meni helpommaksi tää ajaminen, kun tipputin vielä. Nyt on sille oikeesti löysät renkaat. Ne on tämmöset, millä ei tee kyllä mieli sitten kovalla paljon ajella eikä mihinkään koviin töyssyihin. Mutta kokeillaan nyt. Joo, parani merkittävästi. Silti en lähde yllästä kiertämään. Tuli sen verran väsyolo tossa jo, että ehkä se on parempi nyt ottaa rennosti ja sitten paremmalla kelillä tai kovemmalla uralla uudestaan. Tässähän on tässä Boschin moottorissa näitä tasoja nyt yksi enemmän kuin Shimanolla. Siinähän mä Shimanolla niin aika paljon niitä itse rustasin, niitä säädin mieleisekseni. Tässäkin niin voi tehdä, mutta nyt näin ensi alkuun niin vaikuttaa siltä, että toi yksi pykälä kun tuossa on lisää, niin se on semmonen, että se itse asiassa auttaa aika paljon, että ei tätä turboa tarvitse juuri käyttää. Ja enimmäkseen mä ajan tuolla Tour Plusalla näköjänsä. Miltä tuntuu tunturi? Hyvältä tää tuntuu. Joo. Sama. Sama peli, joo. Mulla on 5 tonnin peli. On tää, mulla oli eilen vähän halvempi versio, on tää parempi kyllä. Joo. On tää vaan kivaa puuhaa. Oh, kyllä. Oh. Joo, nythän tää on ihan jees tässä ajaa, kun laittaa riittävän pehmeät renkaat. Mutta sen verran tuossa sutiessa veti väsynneeksi, että tahdon lähteä potemaan tautia pois ja lötköttelemään telkkarin ääreen. Joo, muuttu kyllä. No niin, tämä oli hyvä opetus. Vaikka ne tuntui pehmeältä ne renkaat jo, tai siis ensin oli kovat, sitten mä tyhjensin niitä, tuntui, että otin niitä jo paljon ilmaa pois, niin nyt kun otti oikein kunnolla ilmaa pois, niin kyllä näistä niinku paljon helpompi ajettava tuli. Ero merkittävä. Mä oon tietysti, kun mä oon Helkamalla ajanut melko pehmeällä renkaalla koko talven, niin olen jotenkin kiinnittänyt asiaan niin huomiota tuossa lähtiessä. En tiedä, johtuuko siitä, että vaihdoin noita ilmanpaineita vai siitä, että tästä on ajanut nyt aika moni. Niin tämähän tuntuu ihan jees tämä ajaa tää polkukin. Tosin siis ihan merkittävästi parempi kuin sitä Tunturijärveltä sinne Aurinkotuvalle päin. Kyllä tää silleen käyttöä vaatii nämä reitit, että näistä tulee hyviä. Että ei se pelkkä toi, että ajetaan tuolla masinalla niin riitä. Mut joo, nyt jos lähette tänne, niin huomattavan pehmein renkain,
kannattaa lähteä, että pitoa riittää. Muuten lähtee kyllä luistamaan. Täällä on ihan jees peli tässä alamäkihommassakin, vaikka onkin vähän lyhkäisempi kuin se Helkama. Tämmössä loivassa alamäessä, niin ihan jees. Jäin nyt kiertämättä Ylläksen ympäri tänään. Kierrän toinen päivä. Nyt oli vähän haasteita kelin ja säätöjen kanssa. Nyt alkaa säädöt olla itse asiassa kohillaan tässä pikkuhiljaa, kun tässä on nyt näitä löytänyt. Nythän tää menee ihan jees jo, mutta vähän on semmonen sairastellut tässä viikon, niin silleen semisti, ei kunnolla, mutta niin ehkä mä jonkun Itävallan tuliaisen toin, niin ei nyt viitti ottaa liian kovaa urheilua tähän, että otetaan fillarin testi sitten vaikka seuraavalla videolla. Morjesta!